No niin, hyvää sunnuntaipäivää, hyvät kuulijat. Jumalan armoa rauhaa Isältä Jumalalta ja Herralta Jeesukselta, Kristukselta teille. Tämä nyt on tämä ehkä toisisviimeinen tällainen videokokous, mikä meillä tulee olemaan. Näyttää siltä, että meidän premia päästään me pari viikon päästä vapauteen. Nyt tänä päivänä olisi sydämelläni aihe puhua lyhyesti tämän 15 minuutin, parikymmentä minuutin aikana hedelmästä, englanniksi sanottuna a fruit. Raamattuhan puhuu myöskin hedelmistä. Raamattu puhuu luonnollisesta hedelmästä, Raamattu puhuu hengen hedelmistä ja Jeesus puhuu myöskin hedelmän kantamisesta, josta nyt tänä päivänä aion jotakin sanoa. Mutta että ei tule väärin ymmärrystä, että joku saattaisi luulla, että haluan johdattaa teitä lain alle, niin otetaanpa ensin sana vapauttavia sananpaikkoja. Paavalin kirjan roomalaisille 3. luku kuuluu tällä tavalla. Niin päätämme siis, että ihminen vanhurskautetaan uskon kautta ilman lain tekoja. Sitten vielä roomalais 5.9, siellä mainitaan siis Jeesuksen veren kautta meidät vanhurskautetaan. Viisas kuningas Salomo, jolla oli älyä erikoisen paljon, hän sanoo tällä tavalla: joka rikkomuksensa tunnustaa, hylkää, saa armon. Joka rikkomuksen tunnustaa ja hylkää, saa armon. Tästä puhuin jo muutama viikko sitten, mutta nyt tämä tällainen toistamisena. Ja sitten vielä haluan mainita sen, että ei missään nimessä siis armoa vedetä synnin päälle, vaan se yksinkertaisesti täytyy tunnustaa ja sitten me pääsemme sisälle tähän armoon. Vielä roomalaiskirje 3.24 kuuluu tällä tavalla. Ja saavat lahjaksi vanhurskauden hänen armostaan sen lunastuksen kautta, joka on Jeesuksessa Kristuksessa. Näin se on yksinkertaisesti. Uskomalla Jeesuksen Kristukseen, hänen kauttaan, hänen lunastusverensä kautta me saamme synnit anteeksi ja myöskin meidät vanhurskautetaan. Nyt mennään tähän hedelmän kantamiseen, mistä Jeesus puhuu. Johannes 15 sit alusta haluan lukea teille tänä päivänä aluksi. Minä olen totinen viinipuu ja minun isäni on viinitarhuri. Jokaisen oksan minussa, joka ei kanna hedelmää, hän karsii pois. Ja jokaisen, joka kantaa hedelmää, hän puhdistaa. Hyvä muistaa, kantaa hedelmää hän puhdistaa, että se kantaisi runsaamman hedelmän. Ja te olette jo puhtaat sen sanan tähden, jonka minä olen teille puhunut. Pysykää minussa, niin minä pysyn teissä. Niin kuin oksa ei voi kantaa hedelmää itsestään, ellei se pysy viinipuussa. Niin ette tekään, ellette pysy minussa. Minä olen viinipuu, te olette oksat. Joka pysyy minussa ja jossa minä pysyn, se kantaa paljon hedelmää. Sillä ilman minua te ette voi mitään tehdä. Jos joku ei pysy minussa, niin hänet heitetään pois niin kuin oksa. Ja hän kuivettuu ja ne kootaan yhteen ja heitetään tuleen ja ne palavat. Tässä Jeesus puhuu hedelmän kantamisesta. Ja hän tuo sen selvästi esille, joka ei kanna hedelmää, niin hänet karsitaan pois. Mutta se, joka kantaa paljon hedelmää, hän myöskin puhdistaa. Tämä viinitarhuri puhdistaa niin, että se voisi kantaa enemmän hedelmää. Tällä tavalla Jeesus opettaa omiansa. Nyt kun me ollaan
uskoon tultu, olen pannut merkille ihmiset, jotka ovat pelastuneet, päässeet sisälle pelastukseen, riemuitsevat siitä, ovat iloisia. Ja olen pannut myöskin merkille, että uskoon kun ovat tulleet, he myöskin kantavat paljon hedelmää. He ovat kiinnostuneet taivasasioista, ovat kiinnostuneet todistamaan ja viemään eteenpäin tätä taivassanomaa. Ja silloin alkuaikoina hyvin kuultu laulu, he lauloivat tällä tavalla, kun Herra muutti mut, henkeni, sieluni, mieleni, tahtoni, kaikkeni. Tällä tavalla ihminen kokee silloin, kun hän uudesti syntyy ja tulee uskoa, että se henki, mikä meissä ennen oli maailman henki. Sitten Herran henki, pyhä henki tuli meihin. Niin tavallaan kokivat tämän muutosta. Heidän sielunsa muuttui, sieluelämä, heidän mielensä, mitä heidän ennen oli mielessä, maailman asioita, jotka valtasi heidän elämänsä kokonaan mielensä, niin sitten taivasasiat tulivat mieleen. Sitten tahto. Tämä meidän tahto. Ennen kuin olemme olleet uskossa, niin silloin meidän oma tahtomme halusi sitä ja tätä ja veimme sinne ja tänne oman tahdon mukaan. Ja sitten sanotaan vielä, että muutti kaikkemme. Näin se on. Kun ihminen tulee uskoon, hän tavallaan kokee, että koko elämä muuttuu. Kaikki on toisella tavalla niin kuin ennen. Kun Jumalan pyhän hengen kautta me saamme kokea uudesti syntymistä, tulla uskoon, niin me muutumme. Kun ajattelen tätä hedelmän kantamista, minulle tulee mieleen hyvin mielenkiintoinen selvästi sellainen asia, joka osoittaa tämän hedelmän kantamista. Tällä farmilla, kun tulimme tänne vuosia sitten, niin meillä on siis oma vesi. Ja oma sellainen sementtivesitankki, joka on lähemmäs 3 metriä syvä, metri maan päällä ja pari metriä maan alla. Tämä entinen omistaja tietysti ajattelee, kun on kuumat päivät, niin aurinko lämmittää tuota tankkia. Ja sitten istutti 4 viiniköynnöstä tämän tankin ympärille. Ja sitten tietysti se rautakehikko tämän ympärille, mihin nämä viinipuut kiertäytyivät sen ympäri. Ja myöskin tekivät paljon oksia ja lehtiä, tällä tavalla varjosti tätä tankkia ja myöskin tuotti paljon hedelmää. Tätä entinen omistaja oli erittäin hyvä sellainen viinitarhan mies, hän osasi hoitaa. Muutimme tänne, niin siinä ylhäällä oli sellainen 0,5 metriä ympäri kehä, kauniita lehtiä ja oksia ja myöskin se tuotti paljon viinirypäleitä. Mutta meikäläinen, kun ei osannut tiennyt mitään hoitamisesta, niin joka vuosi sen jälkeen se vain teki paljon oksia, paljon lehtiä, rehoitti valtavan hyvänä, mutta aina väheni ja väheni viinirypäilen tuotto. Lopulta siinä ei enää juuri ollenkaan, mutta siinä oli sellainen 2 metriin korkeita, paljon lehtiä, oksia, mutta ei tehnyt hedelmää. Sitten mä sain tietää, että sitä täytyy puhdistaa, niin kuin Herrakin puhdistaa niitä, jotka haluaa hengessä mielessä kantaa hedelmää. Niin mä otin ja leikkasin puolet niistä oksista pois. Seuraavana vuonna kevät tuli, niin se kantoi jo aika paljon hedelmää. Mutta nyt sanovat mulle, että ei se piisaa, että täytyy leikata kaikki tuoreet oksat pois, että jää ainoastaan ranget ja runko. Jotenkin tuntui ilkeätä leikata viinipuu silleen, ettei siinä ole enää oksia ollenkaan muuta kuin runko. Jotenkin oli paha mieli. Ajattelin, että se ei enää ole rehoitakaan kauniilta eikä anna varjoa. Mutta annas olla, kun mä tein sen, niin seuraavana vuotena se kantoi runsaasti hedelmää. Niin paljon, että me ei oikein tiedetty, mitä me tehdään. Mirja teki sitä viinirypäilen mehua ja meillä oli hirveästi hedelmiä tästä viinipuusta. Toisin sanoen, näin tahtoo olla meillä uskovaisilla elämässämme. Me ensin kannamme paljon hedelmää, kun meidän sydämemme on antautuneet Jumalalle.
Jumalan tahtoon, niin että hänen henkensä on meissä, meidän sielumme tuntee Jumalan läsnäoloa, meidän mielemme ja tahtomme on kaikki niin kuin uhrattu taivasasioihin. Mutta sitten annas olla pikkuhiljaa, alkaa tulla eri asioita. Ja ne saattaa olla mahtavia asioita, hyviä asioita, näyttää hyvältä. Mutta nämä asiat, hyvät asiat, tahtoo sitten vallata meidän koko elämämme, ettei me enää pysty kantamaan hedelmää iankaikkien elämään. Tällä tavalla se on. On hyvä muistaa se, että paljon on hyviä asioita, että ne eivät saisi vallata meidän koko uskon elämää, että me sitten pääse kantamaan tätä runsasta hengellistä hedelmää meidän elämässämme. Nyt vielä, kun joku saattaa sanoa, että kyllähän se riistää, kun me ollaan uskossa päästy armoon sisälle, että mitä me sitten enää tarvitsemme mitään tekoja, että pelkästään usko Jeesukseen ja elämme armossa, että ei siinä enää mitään tekoja tarvita. Ja haluaisin nyt lukea sitten sellaisen sanan, joka puhuu tältä alueelta. Jaakobbi kirjoittaa tällä tavalla. Toinen Jaakobbi-kirja, sen 24 jakeesta eteenpäin kuuluu tällä tavalla. Siis on Jaakob 2 ja 14. Mitä hyötyä, veljeni, siitä on, jos joku sanoo itsellään olevan uskon, mutta hänellä ei ole tekoja? Ei kaiketi usko voi häntä pelastaa. Jos veli tai sisar on alastonna ja joka päivästä ravintoa vailla, ja joku teistä sanoo heille, menkää rauhassa, lämmitelkää, ravitkaa itsenne, mutta ette anna heidän ruumiinne tarpeita, niin mitä hyötyä siitä on? Samoin uskokin, jos sillä ei ole tekoja, on itsestään kuollut. Joku ehkä sanoo, sinulla on usko ja minulla on teot. Näytä sinä minulle uskosi ilman tekoja. Niin minä teoisteni näytän sinulle uskon. Sinä uskot, että Jumala on yksi. Siinä teet oikein. Riivaajatkin uskovat ja vapisevat. Mutta tahdotko tietää sinä turha ihminen, että usko ilman tekoja on voimaton. King James sanoo, että on kuollut. Eikö Abraham, meidän isämme, tullut vanhurskaaksi teoista, kun hän vei poikansa Iisakin uhrialttarille? Siinä näet, että usko vaikutti hänen teoisansa mukaan, ja teoista usko tuli täydelliseksi. Ja niin toteutui Raamatun sana, Abraham uskoi Jumalaan, ja se luettiin hänelle vanhurskaudeksi. Ja häntä sanottiin Jumalan ystäväksi. Te näette, että ihminen tulee vanhurskaaksi teoista, ei ainoastaan uskosta. Eikö samoin myös Portto Rahab tullut vanhurskaaksi teoista, kun hän otti lähettiläät luokseen ja päästi heidät toista tietä pois? Se niin kuin ruumis ilman henkeä on kuollut, niin myös usko ilman tekoja on kuollut. Näin se on. Meidän vain tulee pysyä Kristuksessa, niin me voimme kantaa hedelmää runsaasti. Näin se vain ilmoittaa sana meille, että usko ilman tekoja on kuollut. Siis toisin sanoen, me emme pelastu emmekä tule uskoon siis tekojen kautta. Emme pelastu tekojen kautta, mutta kun me tulemme uskoon, niin silloin
uskon kautta me voimme tehdä näitä hyviä tekoja ja myöskin kantaa runsasta hedelmää. Nyt me päätämme tämän lyhyen sanoman rukoukseen. Pyhä taivaallinen Isä, me kiitämme sun hyvyydestäsi, armostasi ja rakkaudesta. Kiitos siitä, että sun veresi kautta me saamme synnit anteeksi. Ja meidät myöskin vanhurskautetaan uskon kautta sinun veressäsi, Herra. Mutta auta sinä armossasi niin, että me uskovaisina saisimme pitää suhteemme sinun oikein. Niitä ei tämän maailman huolet ja murheet ja kaikki tämän maailman asiat pääsi valtaamaan meidän elämää sillä tavalla, että me emme enää kanna hedelmää niin kuin me kannoimme hedelmää silloin, kun uskoomme tulimme. Ja Herra, anna myöskin se arvo niille, jotka saattavat kuulla tänä päivänä, jotka eivät ole osallisia pelastuksesta. Auta armossa niin, että saisivat ottaa vastaan sinut, Jeesus, jonka kautta me saamme synnit anteeksi ja myöskin iankaikkisen elämän toivoa sydämeemme, Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. No niin, sitten vielä mä uskon, että me saamme kuulla yhden hengellisen laulun. Siunausta teille.